Heipparalla. Turkin presidentti Erdoğan pelaa hyvin kyynistä ja voi sanoa julmaakin peliä niillä sadolla tuhansilla siirtolaisilla ja pakolaisilla, jotka tällä hetkellä ovat Turkissa. Nyt hän on yllyttänyt, ehkä jopa kuljettanut kymmeniä tuhansia siirtolaisia Kreikan rajalle painostaakseen Euroopan unionia antamaan Turkille lisää poliittista ja taloudellista tukea. Kun kymmenet tuhannet Turkin organisoimat ja yllyttämät ihmiset ovat saapuneet Kreikan rajalle, niin mitä Kreikka on tehnyt? se on laittanut rajansa kiinni ja ilmoittanut, että noin kuukauteen se ei ota vastaan turvapaikkahakemuksia, vaikka sinänsä kansainväliset sopimukset, kuten Geneven pakolaissopimus, edellyttävät sitä, että ihmisillä on oikeus tulla maahan ja hakea turvapaikkaa. Minun mielestäni ja kokoomuksen mielestä tässä poikkeuksessa tilanteessa Kreikka on menettely oikein, ja järkevällä tavalla eikä ole suostunut tällaisen Turkin poliittisen vaikuttamisyrityksen kohteeksi. Mutta mikä on Suomen hallituksen kanta? No, siitä ei ota kyllä selvää erkkikään. Hallituksen edustaja, ministeri Ohisalo, on sanonut, että Suomi tukee Kreikkaa. Tukee Kreikkaa noudattamaan kansainvälisiä sopimuksia ja perusia ihmisoikeuksia. No se on vähän samaa kuin tämä vanha sanonta, että tukee kun köysi hirtettyä. Hallitus, tulee, hallitus tuntuu olevan tässä sekaisin kuin tämmöinen hyrrä väkkyrä, sillä toisaalta kepulaiset, esimerkiksi Mauri Pekkarinen, eilen torstaina aatookissa ovat hyvin selvästi antaneet tukensa kokoomuksen linjalle, joka on siis se, että Kreikkaa pitää tukea siinä, mitä Kreikka tekee. Hallituskin sanoo tukevansa Kreikkaa, mutta ei siis itse asiassa tue Kreikkaa siinä, mitä Kreikka tekee, ei ainakaan, josta kysyy ministeri Ohisalolta. Kun kepulaiset tuntuvat olevan kokoomuksen kanssa samaa mieltä, niin taas herää se sama kysymys. Mitä keskusta tekee tässä vasemmistolaisessa hallituksessa? Miksi he ovat tällaisen vasemmistohallituksen tukipönkäpuolueena? Siinä on kepulaisille miettimistä. Moi. Jaaha, mitäs maailmassa tapahtuu? Koronavirusta.